No niin, moro YouTube taas. Morjesta YouTubea, se on. Tällä kertaa eri Juitsi ja eri kurkkumies täällä. No joo, tässä meillä tutoriaalina The Twins. Viime jaksossa minä kuvasin, niin oli tämä Tedestoweri. Eli mä nyt ryppään pari potionia, noin. Ja onko se nyt meno? No joo. Mikä sarku valmiina ja no niin, tulee sieltä. The Twins on... Ne tulee täältä. Joo, eli The Twins on pelin hard mode bosseista toisiksi viimeinen. Vai mitä? Nää on ärsyttäviä ne. Oh, mä taisin tippua tänne. Mulla on onneksi kurset flames. Mythical kurset leoneet. Auta! Lagii vähän. Nyt lähti. Starfurilla. Mistä nääkin tiesit tämä? Tiesin. Ops, väärää se. Ai saa. Eli nää on tosiaan meidän parhaimmat tyypit, vai mitä? Hankittu ite nää kamat. Mikä minulla on, niin ne on mun alla. Ne on mun Halloween-kamat. Niissä Käyty pelaamassa Halloween servereissä. Ja tapettu muutama bossi vai mitä? Niin. Seuraavana tutoriaalina olisi kuitenkin Skeletron Primmee. Miks mun oreet nyt täällä hohtaa muuten? Ootko nähnyt sen? On. Ne on vissi jotakin erikoisoreita. Mana-regioni ja Reginatorille annetaan vähän turpaa tästä. Joo. Yksi alkaa kohta. Miks mä en oo... Punaiseen partyy. Ja Masterporlia. Must be. Mulla on boomerangi ensin. Ui. Hei, mä en tällaisen. Joo, ei mitään silmälaaseria. Yksi rage kohta. Ai. No niin, sit tuo rage. Mulla rupia loppuu supermies. No nyt taas kasvasta. Nyt se vasta rakees mulla. Mullakin. Se on siis vasta sille, että holttila Auta, mä kuolen ihan just. Nyt taas se rakees uudelleen. Mulla ei rakennu. Saattaa vähän lagia, kun mä kuvaan samalla, niin... Ymmärrän. Ai se vihaa mua. Voisit... Anna sille omaa lääkettä. Paljonko sillä on enkkaa? 3000. Mun pitäis voida ottaa 12 sekkaa. Ja katsotaan kallista. Ai joo, hei. Se tulee mun päälle tuolta kautta. Joo, se sai 3 tonnia yhtäkkiä heaa. Niinkö tuo parantää sitten näköjään. Ai. Eli kuten ajattelimmekin, kun olemme ihan kuvassa. Oi. Potioni. Otapa saadaan toi... No niin, nyt yes. Joo. Saatiin tapettua tuo yksi. Oi, mä lähden tuo yhtä karkuun tällä. Älä. Mulla on potioni. Ei, miten toi tuli? Niinpä. Mitä tapahtuu? Se räjähti. Vähän lagaa. Se räjähti, se kuoli se yksi. No, enää tämä. Ei, mä tipun tänne. Se ragees. Ja mä jäin tänne. Mä tuun. Oh!
Onneksi mulla riitti lentovarat sinne. Nyt se rakensi uudelleen. Tähän jännä. No joo, eli me osataan nämä bossit tappaa, kun me ollaan tapettu nämä ennenkin. Ja me ollaan myös veettänyt soolona kaikki läpi, vai mitä? Ollaan. Voidaan näyttää koska me tapetaan kaikki. Ja kaikki samaan aikaan vielä. Mä ammun sitä kursetflameet siellä. Niin että koittakaa itekin tappaa kaikki samaan aikaan. Niin. Ei tuu olemaan niin helppoa. Ja näin kaikki kammoin kesti kyllä kauan. Ja kraftita. Näitä Fallenstareja piti ostaa servuista. Kuule kohta. Nää yksi kappale oli kuule melko kallis. Niinpä. Oliko se 100 niin coppercoinia per kappale. Se kuolee ihan. Nyt. Sellainen pieni juttu. Eli ensi osassa Skeletrons Prime. Joo. No. Eli ensi jakso. Moikka YouTube.